Ja niin tämä TV-iltapäivä kääntyi Hermuseen. Ja täällä Hermusessa on aika harvoin kuultu rock-osastoa ja rock-muusikkoja, mutta nyt taitaa vihdoin olla aika. Yleensä suomalaiset rock-muusikot eivät ole pärjänneet tuolla ulkomailla. On muutama nimi, jotka mainitaan. Kaikki muistaa ehkä Mike Monroe, Andy McCoyn ja ennen kaikkea Leningrad Cowboysin. Ja nyt perässä sinnittelee, tai sanotaan, joka on Keski-Euroopassa tehnyt uraa, suomalainen rockbändi, jonka nimi on teille kaikille hyvin tunnettu, mutta bändi on erilainen kuin tämä toinen taiteilija, eli nimi on Valtari. Ja Valtarin solisti Kärtsy istuu, Kärtsy nyt täällä studiossa. Terve, terve. Ensimmäinen kysymys, mistä Kärtsy Hatakan Kärtsy-nimi tulee? Se tulee mun iso veljeltä. Ne antoi mulle sen, kun mä olin joku alle 5-vuotias. Että se on se nimi, mitä mä oon tottunut kuulemaan itsestäni aina. Sä oot muuten ihan Kärtsyn näköinen. No niinhän ne väittää. Ja siihen musiikkiin, jos itse arvioisit tai analysoisit, millaista musiikkia on Valtarin musiikki? Sitä on niinku musiikkitermillä aika vaikea niinku selittää, koska me pyritään niinku välttää kaikkia kategorisointeja. Se on niin semmoista tietynlaista musiikillista vapautta ja hauskanpitoa. Ja me niinku yritetään härskisti häikäilemättä yhdistää kaikki vanhat tyylit, kevyen musiikin tyylit ja tehdä sitten joku tulevaisuuden soppa. Nyt katsotaan yksi tulevaisuuden soppa, joka nähdään kohta tuolla meidän monitorissa. Eli tämä video on tehty nyt. Milloin tämä tehtiin? Siinä on myöskin vuosi sitten. Joo. Ensin paljon ehtiä analysoimaan tämän videon. Mennään eteenpäin. Eli siinähän oli mukana Angeli-tytöt. Voi sanoa, että siinä on tehokkaasti yhdistetty tämmöistä rockmusiikkia ja sitten tätä lappilaista shamanismia, joka puree tuolla Keski-Euroopassa. Sanoit juuri, että te vältätte kaikennäköisiä kategoriointeja, mutta vähän enemmän siitä musiikista vielä arviointia. No sanotaan, että se vaihtelee vähän niin kuin vuosirenkaan mukaan, mutta nyt ehkä liikutaan tällä hetkellä jossain tanssimetallin maastossa tai jotain tämmöistä. Kauan te olette yhdessä soittanut? 8 vuotta. Eli sä oot sitä mieltä, että tämä musiikki on pikkuhiljaa kehittynyt, vai voiko sanoa, että miten se kehittyy? No asenne meillä on ollut sama niin kuin alusta asti. Eli niin kuin, että halutaan ilmentää jokaista fiilistä, mikä sisällä kiehuu. Mutta kyllä se niin kuin musiikillisesti on muuttunut, että nyt parin kolmen vuoden ajan on, niin kuin voi puhua tämmöisestä niin sanotun tanssimusiikin ja rajuman räime-kitararokin yhdistelmästä. Harvemmin mä ainakin olen nähnyt rockbändeissä sitä, että sinne on yhdistetty rajusti huumoria ja, ja sitten livenä kuuntelin ja katselin teitä Joensuussa Ilosaaren rockissa, niin tämä huumori on aika raju, tämä huumoriosasto, joka siinä on. Ja varsinkin Ilosaaren rockissa se jostain syystä aina korostuu. No, mikä tekee Pohjois-Karjalassa naurattaa? No ehkä se on nimensä arvoinen festivaali. Ilosaaren rock. Niin. Mutta mistä tämä huumori tulee siihen? Siinä mielessä olette poikkeuksellisia. No ehkä semmoinen tietty itse tärkeys on haluttu karsia pois, koska meistä ei oikein kukaan dikkaa semmoisia itseään korostavia rocktähtiä. Se on jotenkin tylsää. Et me halutaan olla niinku, me halutaan pitää hauskaa. Ja kai me nyt sit yritetään sit vielä tää huumoriakin, koska se ei kumminkaan rockmusiikissa nykyään mitenkään tyypillistä. Se on jännä. Teille kenellekään on noussut päähän, voi sanoa. Tää itsetärkeily ei ole tullut mukaan siihen. Ei. Lievä päänsärky on joskus havaittavissa, mutta se johtuu ihan muista asioista. Nyt tähän Keski-Eurooppaan, joka on noussut esille. Milloin te teitte ensimmäisen keikan sinne? Lokakuussa 1991 me muutettiin 3 kuukaudeksi Berliiniin. Me ajateltiin, että ainoa tapa saada jotain aikaiseksi tällaisen musiikilla on ainakin vähäksi aikaa häipy pois Suomesta. Ja me oli yksi keikka tiedossa siellä. Se oli semmoinen messutapahtuma tavallaan. Niin kuin tällaisia pieniä independent bändejä oli kerätty ympäri Eurooppaa Berliiniin. Sitten soitti koko viikon ympäri ämpäri pikkuklubeissa siellä. Sitten ihan sattumalta tämä meidän nykyinen levyyhtiö oli meitä katsomassa. Se oli ihan vahinko. Mutta eikö se kynnys ollut aikamoinen, kun ajatellaan sitä, että aina puhutaan siitä, että suomalaiset
ei pärjää ulkomailla eikä Keski-Euroopassa. Me ollaan siinä suhteessa erilaisia kuin ruotsalaiset. Mm. Missä löytyi se voima ja se vauhti, että te lähditte sen? No, me oltiin kypsitelty sitä ideaa kyllä ainakin 2 vuotta niin kuin mielessä. Ja kyllä sit siinä oli, niin kuin meitä ennen oli tällaisia pikkubändejä niin kuin Suomesta, jotka niin kuin kehui, että joo, että Berliini on hyvä paikka, että sinne kannattaa lähteä. Sitten samoin ihan kuin oli vielä muutama suomalaisbändi, joka on lähtenyt niin kuin Los Angelesiin. Mutta se oli sitten osoittautunut jotenkin paljon hankalammaksi. Niin tuntui, että tuo Berliini on niin kumminkin tuossa aika lähellä. Sitten vaan niin kuin ajateltiin, että mikäs siinä, että eihän tässä mitään muutakaan tekemistä. Oliko se kauhean kova se kulttuurimuuri, kun oli kysymys ensimmäisestä keikasta siellä sitten Suomen jälkeen? Joo, oli kyllä. Koska se oli niin kuin, Suomi oli meidän suhteen aika kylmä vielä silloin. Et se oli niinku tosi nastaa, niinku, että yleisö niinku Saksassa voi digata myös tuntemattomia bändejä. Et ei tarvi olla niinku mikään... Tähti. Ei tarvi olla tähti. Et yleisö osaa olla kova äänistä ja osaa pitää hauskaa. Aktiivista. Ja niin, aktiivista nimenomaan. Et ihan mä muistan meidän ekoja pikkuklubikeikkoja jossain vanhan Itä-Berliinin puolella. Niin ne kantoi meidät takas lavalle. Vaikka kukaan tuntenut bändiä ja keikkaa. Kerropa nyt, kun te olitte, ajatellaan mitä Saksassa on tapahtunut nämä viimeinen 10 vuotta ja puhuit näistä pienistä klubikeikoista Itä-Berliinin puolella, niin minkälaisen samalla siinä semmoisen yhteiskunnallisen kuvan tietyllä tavalla sai tai siitä sen nuorison kautta, joka kuunteli teitä? Hieno kysymys. Hieno kysymys, mutta lähinnä tuli mieleen niin kuin sillä, että se paikka elää, että siellä niin kuin kuhisee, siellä tapahtuu jotenkin. Kyllähän me tietysti tunnettiin itsemme vähän semmoiseksi suomalaiseksi junteeksi, mutta kyllä niin kuin jotenkin mun mielestä kumminkin se on aika samanlaista jollain tavalla. Niin kuin, se oli vaan hieno tunne, niin kuin kaikki oli isompaa ja jotenkin semmoinen. Jees, hyvä meininki. Kun se lähti siitä, teillä oli ensimmäisiä nämä klubikeikat ja sitten oli tämä messutapahtuma tai vastaava, josta puhuit. Niin millä tavalla se ura sitten eteni Keski-Euroopassa? No lähinnä just tämän meidän levyyhtiön kautta. Että ne nappasivat meidän heti sen messukeikan jälkeen. Ei me tietenkään uskottu aluksi. Mä ajattelin, että joo, one of those stories. Yksi näistä tarinoista niin. Todella. Mutta sitten meidän suomalaisen manageriin yllättäen otettiinkin yhteyttä ja ne oli ihan niinku tosissaan. Sitten vaan niinku siinä tuli seuraavana keväänä heti muutamia ulkomaankeikkoja Saksassa ja muutamia festareita. Sitten me tehtiin meidän toka levy, niinku eka levy tälle ulkomaisen levyyhtiölle. Tehtiin se aika äkkiä siinä jo. Sitten kyllä se niinku sit alkoi heti muutaman kuukauden jälkeen tapahtua.